Kaapolla kuuluu oikein hyvää, että viimeisen 2 vuoden aikana, tai oikeastaan 3 vuoden aikana, niin pelaajamäärä on paljon kasvanut ja kulunut, tai mennyt vuosi 2021, niin ensimmäistä kertaa seurassa rikottiin 1000 pelaajarajaa ja merkittävä kasvu. Aktiivista toimintaa ja pystytty toteuttamaan oikeastaan sitä tehtyä suunnitelmaa hyvin. Kaapo, kuuluu hyvä. Hyvin muistoja, että täällä on aloitettu ne, tai otettu ensimmäiset askeleet futikseen, että on paljon vietetty tuolla noin 16 Empon kentällä niin kuin, pallon kanssa ja sitten on totta kai täälläkin niin kuin keskuskentällä ja täällä Tekiksellä niin kuin oltu ja täällä Nurmi-alueella. No päällimmäisenä toki mulla on toi Kai Pahlman turnaus, sehän me voitettiin, et se on niin kuin se tuorein muisti ainakin. Meillä oli hyvä porukka silloin ja mä muistan, että me oltiin vissiin viimeisiä, joka niinku valitti siihen turnaukseen. Se oli niinku siihen, että saadaanko me se paikka. Ja no se paikka me saatiin ja sitten me voitettiin koko turnaus. Oli siisti muistaa.